eilisestä Ai. LOL bozo. Tuhoaisi. Katsotaan. Sekin taisi olla free kitti. Mitä oliko siellä ihan hirveästi mitään? No jotain. Oho! Oh my god. Aphelion blueprintti. Legendaarinen ase. Oh my god. Miten mä pääsen veke täältä? No niin. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Meitsi on Limited Edition. Ja tällä me pelataan Ark Raidersia. Free loadoutti. Oho, täällä jengi heti puhuu. Tätä on mennyt 20 minaa tätä mappia. Ja joo, free loadoutti, Stella Montis. Katsotaan mitä voidaan saada tapahtumaan. Mä tässä vielä henkisesti recoveraan tosta saakelin eilisestä Ai. Eilisestä julmuudesta. LOL bozo. Eilisestä julmuudesta, god damn. Tuhosin tän nyypän. Hoho. Onko mulla shieldi? Oh my god, okei. Toi vois nyt chillaa. Latasin tossa sentään. Oh no. Toi vitsi, ihan hiljaa. Oh my god, ei se näin kuulu mennä. Täältä tulee saatana. Menis pois. Ei shredderi, en saanut luutattua sitä äijää. Sentään tuhosin sen. Mutta niin. Eilen menetin 3 tuntia motherfucking. Oh my god. Motherfucking matskua. Ketäs tää ampuu täällä? Motherfucking matskua. Hatskua. Ei ollut fantsua. Harmia, en ymmärrä miksi ei toimi. Se ei niinku välillä toimi. Toi perkule. Minä haluaisin nyt luuttata sen bozo, joka minua koitti tappaa. Ilman että tuo minua tuhoaisi. Katsotaan. Sekin taisi olla free kitti. Mitä oliko siellä ihan hirveästi mitään? No jotain. Oho! Oh my god. Aphelion blueprintti. Legendaarinen ase. Oh my god. Miten mä pääsen veke täältä? Selvä. Semmonen. Nyt me koitetaan juosta. Ilman että joku meitä tappais heti. Sitä mä en meinaa halua. Let's see. Miten mä pääsen täältä veke? Hop. Ei se apua. Be cool my friend, be cool. Älä viitte, että mä nyt delaan tän uuden aseen blueprintin kanssa. Come on friend, come on. Jos vaan nyt päästäis täältä veke, ai vitussa. Not cool bros, not cool. Ei päästä veke kun perkele saatiin peli hienoin blueprintti. Sitten ehkä ottaa joku toinen taktiikka. Come on bro, come on. Koska, no joo. En mä tiedä. Voi vittu. Peli, no niin, legendaarinen blueprintti. Mä olin ehkä liian. Ei saatana. Ei saatana. Mä olin niin mietin että se rupes taas lagaa toi saakelin CPU. Ei vittu. Aphelion blueprintti siis, ei saakeli. Vitsi mikä tsäkä. Ei vittu. Miten mä, oh my god. Niin.
Täällä näkee mun surkeat blueprintit. Ei hirveästi kyllä löy. Affilion blueprint. Se olisi ollut mun kulmakivi. Kulmakivi hitto. Mennään takas. Mennään takas. I don't know. Kaikki ampuvaa. Niin rude, niin rude. Sitten, niin, en tiedä. Aivot täytty tuolla Affilioksella. Ehkä me mennään takas, löydetään vielä joku parempi, vaikka mä en tiedä, onko se mahdollista. Oh boy. Mutta välillä tää lagaa toi aika perseestä toi. Mun CPU ei jaksa hoitaa. Mutta nyt mulla alkaa työt tossa. Pitää lähteä noin 40 minuutin päästä töihin, niin koitetaan nyt kuvaa yksi video tähän alkuun. Tai päivän alkuun. Ja saadaan jotain ulos. No, siellä näette Limited Edition kanavalla näette semmosen ehkä 30 sekuntia ton Affilios Blueprintin. Vaikka niin, se ei kuulemma edes oo niin kauhean hyvä ja sit kaikki tulee heti tappaa sua, mutta eihän se haittaisi, jos mä tappaisin, kun mulla olisi blueprintti. Mutta kävi huono tuuri kyllä, kun sit kaikki ampui vaan saman tien. Ehkä mä olin liian haipeissa tai jotain. Siellä joku sanoi don't shoot. Mä en tiedä. Hola. Oh fuck. Thank you. Lol. How you guys doing? You wanna know something funny? Last game, I found an Affilios blueprint. And then 5 seconds later, I got killed by 2 dudes. Oh, that's sad. Yes, very sad. It is what it is. Yeah, it is what it is. Ja näin, nyt saatiin vähän trauma duupattua 2 random friendsille. Mutta nyt nekin tietää minun kauhean julman kohtalon. Ei hätää, koska täällä ei oo enää mitään. Paitsi mikroskooppi. Siitä mä saan noita jotain. Täällä ei oo varmaan yhtään mitään. No ei ferro. Okei. Ehkä me tolla nyt saadaan jotain. Nää on kyllä nyt ihan luutattu kaikki. Ei oo. Paljon ne on jättänyt tänne. Tommoista mid-tier loottia. Ehkä se, kun se on vähän mid-tier loottia, niin ei nyt varmasti kiinnosta. Koitetaan juosta jonnekin muualle sitten. Jos saataisiin nyt jotain vastaavaa ees. 1 blueprintti tähän aamuun. Come on. Ei oo liikaa pyydetty mun mielestä. Voi toki olla. Mä en tiedä. Nyt kans, no vittu saadaan kyllä shredderi. Täällä on niin valosaa päivällä ja niin pimeätä täällä Stella Montiksessa, että ei täällä näe mitään. Katsotaan, olisiko täällä mitään. En tiedä. No, oh my god, okei. Okay. No nyt meillä on taas vähän pinkkiä. Pinkkiä, mitä mä en voi käyttää yhden yhteenkään blueprinttiin tai rakentamiseen, kun ei mulla oo mitään blueprintteja. Tällaista se on vähän, tällaista se on. Täällä on taas niin pimeätä, että ei näe yhtään mitään. Mä kuulen tuolla tommosen shredderin. Varmaan mä avaan tän, niin se on siinä. Ops, ei ollutkaan. Mä en tiedä mitä täällä on. Mä en tiedä mistä mä taas juoksen täällä. Mä oon ihan hukas täällä Stella. Hello, hello! I see you. Oh, where are you? Hello. Are you in the walls? Am I going crazy again? Meillä on jengiä meidän ikkunoissa. What the fuck was that? Mitä täällä on näin pimeätä? Ei tää nyt edes ollut mikään night raid. Mä en ymmärrä miksi täällä on näin pimeätä. Täällä mä en näe yhtään mitään. Varmaan sit kyllä katsojakaan.
What the fuck? Mitä nää äijät selittää täällä? Eikö Heal self. Eiks mulla ollut... Jaha. Toi lagaa toi. Mä luulen, että mulla on joku miina. Miina, minkä mä voisin heittää tuohon maahan. Ei oo mitään. Mitä minne mä juoksen? Jostain tänne. Mä menen hortoilen täällä niin pitkään, että joku taas ampuu mua. Ampuu mua heti selkää ja mä delaan. Löydän täältä toisen Affilios Blueprintin, totta kai. Oho. No jotain hiiliä. Se on ihan hyvä. Vähän tossa just viimeksikin niin... Oh god, näkikö se mut? Sais nähdä mut. Kaatu sit siihen, että en mä voinut hiilaa. Ja olisi varmaan pitänyt vaan rupea ampuun, mutta... Mulla oli joku paska ketlä, niin ei se nyt tehnyt kyllä yhtään mitään. Paitsi se yhden bowzoon. Vietiin joltain toiseltakin se blueprintti. Toki sit se kolmas äijä sai sen, mutta... Semmosta se on. Mitähän täällä on? Mulla nyt on noin 2 piikkiä itemia. Mutta en mä tiedä, tekeekö niilläkään nyt sen suurempia ihmeitä. Niin. Mä vaan hortoilen. Tää on tämmönen hortoilujakso taas. Täällä oli ihan pimeetä. Mä en näe yhtään mitään. Kohta mä kävelen jonkun äijän luo ja sit se ampuu mun. Tää tommosen fucking ballsin. Missä se tulee? Ai se ees kuollu. Hyvä. Damaged arc. No niin. Sentään sinne delas. Olisiko täällä? Olis mä nyt hortoillut tarpeeksi, että me löydetään hyvää lootia? En usko. Miksi mä tätäkään voi searcha? Kiitos, me ollaan searchassa. Sensoreita ja voltage convertereita. No mä oon tämmönen hyvä juisi loot carry täällä. Kun mä hortoilen tarpeeksi pitkään, niin joku mut löytää ja... Oho, mitäs kaikkea täällä? Mikä tääs on? Komeetta! Hei! Sehän oli aika... Mitä mä halusin? Arc coolantti. Advanced power cell. Oo. Mä en oo enää nähnyt edes tämmöstä komeetta. Aika hauska, mä löysin tämän ruumiin sit niinku. Höh. Kukahan tän on tappanut? Sitä jää vastaan, mä en halua fightaa. Tai ehkä mä haluunkin, mä en tiedä. Ehkä haluun, ehkä en. Ehkä mä kivekseni nippailen. No hei, täältä pääsee himaan. Täällä on kyllä aina joku kämppäri. En mä tollaista tarvin. Täällä on aina joku kämppäri. Niin let's see. Kai me lähdetään tästä himaan. Tämmönen jakso tänään. I don't know. Mutta lähtee töihin. Sulkuvuoro. Ai että. Oho, mä huusin ehkä vähän liikaa. Mutta ei siinä. Sittenhän me suljetaan kun suljetaan. Mä ehkä koitan laitan tää latautumaan nyt tässä vielä kun mä ehdin. Sano vaan tyttöystävä sulkee ton koneen sit kun se on valmis. Ja sitten lähdetään töihin. Mutta tää on hyvä. Nyt kun mulla on taas alkaa niinku 4 vuoro eikä silleen 2. Niin onkohan ne nerfannut tätä? Tuolla ei enää pysty piileskelemään samalla lailla. En tiedä, ei kyseenalaista tästä liikaa. Lähdetään himaan. Mä lähden himaan. Ei mua nyt mikään lannista. Näin. Onko vähän lannisti 3 tunnin kova työ eilen ja 6 videon menetys. Nyt vielä on Felioksen menetys. Mutta hei, me saatiin 2 uppista. 2 pinkkiä ja 1 komeetta. Niin kai se on kotiin päin. Pinkkeitä me voidaan käyttää mihinkään. Hei, meillä on se jolttimiina. Meillä on jolttimiina blueprintti sentään. Tiedättekö, sillä se meillä on jo 3 kertaa. Tää. Yes.
Täältä Joltmine me voidaan duunaa. Tää legit, onks mulla mitään, mitä mä voin käyttää? No tähän Hullcrackeriin mä voin käyttää pinkkejä. Mihinkään näihin muihin mä en voi käyttää. On tää kyllä tällaista. Mut hei. Saatiin me itse asiassa tungettua jonnekin tänne projektiin. Missäs meidän projektit on? Ei oo tuolla, eikä tossakaan kuin tuolla. Trophy display ei saada. Pop triggeri me saadaan 1. Jee. Tick podia. Meillä on 4 survivors voltteja, me niitäkään saada. Tänne me saadaan kometta. Boom. Sitten tämmönen snitch scanneri. Mitä mä en oo vieläkään? Mä oon unohtanut ihan nää. Unohtanut koko homma. Se 1 light bulb jostain pitäis repiä. Unohtanut nääkin, en mä pelan. Eipä siinä. Tämmönen video. Ainakin olisi toivottavasti niinku entertainment value. Niin hei, se on aina kiva. Niin joo, eipä siinä. Mä olin Limetti Edition, tää oli Ark Raiders. Kiitos kun katsoit tämän videon. For real, kiitos tosi paljon. Tykkää tästä kommentista, tykkää tästä videosta, tilattaa kanava, jätä joku kommentti. Niin se olisi tosi cool. Ois ihan, joo. Ei siinä sitten. Nähdään ensi videossa, ensi jaksossa. Ja se olisi moro moro!